Okei, no niin. Tervetuloa just sulle, ketä tuli katsoa mun videota. Tän aiheena on siis pelata jotain parkour-mappia. Lähdetään videon pariin. Okei, parkour. The dime on skate on the top. Okei, otetaan. Mä en oo siis yhtään hyvä parkouraaja, joten älkää odottako yhtään liikoja. Oho. Sitten tästä ei himputti. Jotenkin näin. Ei, hei, mä missasin ton. Ei. No niin. Ei hitto, mulla on rasvanen eli märkä käsi. Nyt voidaan jatkaa. Ei varmaan tee enää mitään ongelmia, joten jatketaan vaan. Muuten mitä pidätte mun Minecraft-skinistä? Laittakaa kommentteihin 0-10 kuinka hieno mun skini on. Mut sitten nyt lähdetään parkouraan. Ei, miksi mulla ei hyppää? Ei. Vihdoin. Ei. Onks toi onko mahdollinen hyppy? On se mahdollinen. Tonne. Vihdoin. Älä missaa yhtäkään hyppy. Tuon respawn pointti. Nyt älä missaa. Hyvä, et missannut. Otetaan spawn pointti. Paluun paikka asetettu. Se on hyvä. Mulla ei oo mitään tietoa, tein mä tää ei oikein mitä mun piti tehdä. Mä oon niinku hyvä tekee MLGitä ja sellaisia geitä. Mutta kuitenkin mä oon ihan paska parkouraa. Hyvä! Hyvä minä! Mä luotan, että mun pitää mennä tohon. Mihkä? Ai tähän. Ei. Mä legit missaa. Ai niin joo, ja muista tilata kanava. Ihan by the way. Come on, mä pääsin! Legit nopeiten. Ei. Eiku, mitä? Oho! Mä jotenkin klutsasin, mä pääsen tänne. Okei. Ellei. Oh! Miksi? Hyvä. Mulla ei oo mitään tietoa mitä tässä pitäisi tehdä. Ei. Hyppy kuitenkin sinne. Tai mä luulen niin, että siellä on joku hyppy. Tää on vaan jotain taloja. Vai pitääköhän mun sittenkin mennä ensin tänne? Ja hypätä täältä. Come on! Yeah boy! Paluun paikka asetettu. Pitäisikö mun hypätä? Vai menen mä vaan tästä? Hää? En mä tiedä, katsotaan. Ait. Ei mä. Huhhi. Siis voi vaan skippata.
Mut nopeesti, että mä en kuole tähän. Come on. Toho. Noin, let's go! Täällä on joku. Tällainen. Vihdoin mä pääsin tänne ylös ja minä pääsen jatkamaan tämä matka. No niin, mitäköhän mun pitää tehdä? Mulla ei oo mitään tietoa, mut varmaan. Ja mä otan riskin, että mun pitää. Ei! Toimii. Ihan näinkin. Pirsche. Onks tää peli tyhmä? Onko tämä peli tyhmä? Onko tämä peli tyhmä vai tyhmä? Onko tämä peli tyhmä vai tyhmä? Ei oo tyhmä eikä tyhmä. Eikö? Eikö mitenkään? Sengiltä ei pääse. Niin minä pääsen. Nyt ei minä tajusin tämän pikkukikka. Hää? Mitä? Mitä? Siihen. Tää pelintekijä on niin tyhmä kuin se. Diamond. More diamond. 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 Mä legit. Vois. Joo, no jatketaan tästä niinku sitten ensi jaksossa tästä kohtaa, että jos tykkäsit tästä videosta, niin tykkää videosta ja kommentoi tuohon alle se mun mun Minecraft outfitin hienous 0–10 ja tilaa kanava ihan ihmeessä ja joo. Jatketaan sitten seuraavassa parkour-osassa tästä. Se on sitten moro!